Jahas, kokeillaanpas kuulkaas tässä vähän tämmösiä ostobonushommeleita. Pelinä on Wanted, Dead or Wild. Siellä on ihan paras on tämä. Se on 400 kertaa panos maksaa. Tossa on tommonen. Näitä mä oon tässä nyt, siis 50 laittoin. Ja kyllä nämä jokainen on suurin piirtein omat tullut aina takaisin. Nythän se tietenkin, kun aletaan nauhoittamaan, niin sitten ei maksakaan yhtään mitään. Hyvä. Nyt on hyviä wildeja. Nyt tähän vaan. Tähän wildeja. Hyvä. Tänne wildeja lisää tänne nyt täyteen. Tämä tyhjiö täytyy täyttyä wildeista. Come on. Hyvä. Vielä on 5 kiekkaa. Tää on jo ihan ok. Wildeja. Ihan hyvä peli tämä Wanted, Dead or Wild. Hyvä. Nyt tähän vielä. Heti nyt tämä täytteen. Tämä tyhjiö. Tämä tyhjiö kaipaa täytettä. Hyvä. Oi. Kyllä. Ja sitten vielä loputkin. Koko ruutu täytteen wildia. Viimeisellä spinnillä sille, että tää on koko ruutu täynnä. Iiprkula. No. Kyllä tää nyt jotakin makselee kumminkin. Siis mulla on joka ponari, minkä mä oon ostanut, niin kyllä sieltä on se 16€ tullut suurin piirtein, minkä tää maksaa, tää bonus. Nyt tuli vähän enemmän. Oi, 666. No niin, sieltä 56 jörbelöä. No, paljonko tässä on muuten maksimi bonus? Joo, 40 tonnia. Kyllä. Huhhuh. Hui. Euron betsillä 80 on 200-400. Joo. No niin, siitäkin lähtee buildaamaan. Hyvä. Ui, juuri näin. Taasko mennään? Vielä on 7 ilmaiskierrosta. Nyt tänne kärkeen wildeja heti. Wildeja. Älä sinne päälle niitä laittele, vaan tänne tyhjille paikoille. God dang it. No niinpä just. Sinne päälle. Jep. Tänne eka riilille nyt. Wildeja. Ei kun päälle. Suurin piirtein omat takaisin. Kyllä tää bonaari näköjään ja makselee niinku ihan siis melkeinpä joka kerran niin sille, että omat tulee valtiaralla takaisin. Ja ei kun päälle. Otetaan vielä yksi, kun tästä nyt kumminkin omat ja vähän päällekin tuli tuota. Siihen vaan nyt semmonen kunnon wildimällykkä. No, tänne nyt kiitos.
Thank you. Here, here. Vähän on nytten ripoteltu kyllä. Noin wildit, mutta vielähän tässä on spinne ja asia korjata. Tänne wilde ja kiitos. No. Kyllä siitä varmaan omat tulee nytkin takaisin. Joo, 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 tulee, tulee, tulee. Heittämällä. Mä en tiedä paljonko tässä on mahdollisuus saada ihan niinku maksimi tässä suuressa junaryöstössä. Oi, oi. Tämmönen setti kun olisi heti alussa, sanotaan ensimmäisen 2, 3, 4 spinnin aikana tämmönen ja sitten alkaisi buildaamaan, niin olisi hyvä. Hyvät voitot.